Kiitos. Kuule Jaakko, mä tiedän, että sä oot myöskin lauluimitaattorina aivan mahtava. Voitaisko me yhdessä vähän jotain? Mä haluaisin kans vähän kokeilla tuota lauluimitaatiota. Totta kai. Joku tämmönen potpuri, missä olisi niinku kotimaisia ja ulkomaisia hahmoja, eikö niin? Nimenomaan. Joo. Ja sit mä tiedän myöskin, että sun veskuloiri on aivan mahtava. Niin voidaanko me aloittaa siitä? Lähdetään maestrosta. Hei, maestro tarvii tuolin tietysti. Yes, lähdetään siitä. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho ohra vaivais koivut kiva. Tuon usein tuntenut on raskaasti. Kun katson kansan temel vaiheisiin. Hei! Katri Helena! Puhelinlanga laulaa ja taivaalla loistaa kuu. Maantienä vihellellen, kun kulkina poika käy. Puhelinlanga laulaa ja pilvistä katsoo kuu. Kulkijan taipaleella ei huolien häivää näy. Spears. My loneliness is killing me. I must confess, I still believe. And I'm not with you, I lose my mind.